toi The City. Mä voin kuvata. Sä pelaat. En mä uskalla. Yes. No, Tulee se portti. mä oon tässä sun turvana. Se oli niinku äsken tossa. Kasa, että se oli tossa, mutta... En mä halua mennä, mä haluan mennä sitä päin. Ei pääse. Niin. Älä käännä mua. Ootko sä ääni, se tulee ihan kohta. Ei se haittaa. Se on vaan peli. Älä sano mitään. Tuolla oli lappu. Älä sano mitään sit kun se näkyy. Mä sanon sit, Mä kun se haluan näkyy. arvata. Mä en saa kattoo, mä osaan liikkua. Äänet. Ei, mä sanon. Tappava teletappi. Hei! Pipsahan sanoi, että Slender on hoikka. Slender, hoikka, tappa. Katoppa, kun se tulee vastaan. Ei. Oliko muka? Oli. Siinä. It's coming. Ei pääse. Bran. Tuonne. Kotisi luo. Apua, siinä se oli. Näitkö sä? En. Kato. Apua, sä saat pelata. Mä kuvaan. Miksi aina mä menen sitiin? Kato. No, juostaan sitten, jos se käskee juosta. Juokse toiseen Ei suuntaan. se kerke. Se yhtäkkiä vaan tuli. Se teleporttas. Teleporttas lähemmäs.